Thank you.
kappale on mun sanottama, Timi sanottama. Hyvä Timi! Kappale nimi on sulle laulun kirjoitan. Sitten mun mielestä niin se oli ihan huippu, että tuli omaa materiaalia tuohon loppuun. Mä huomasin, että siellä pikkasen oli jännitystä ilmassa siinä just ennen kuin lähti soitto soimaan, mutta ihanalla tavalla se pahin jännitys laukesi siinä vaiheessa, kun lähti ensimmäinen sointu soimaan ja komppi lähti käyntiin. Se on mun mielestä merkki siitä, että te teette oikeaa asiaa, eli esiintytte. Basistin ja kitaristin ja rumpalin ja kosketin soittajan työ oli tarkoituksenmukaista, tarkkaa ja hienoa. Laulajien herkkyys puhutteli minua todella paljon, mutta semmoisena pienenä kehitysideana, niin ottakaa rohkeammin kontaktia yleisöön. Mä tiedän, että ei välttämättä osaa biisin sanoja aina ulkoa, mutta välillä voi nostaa sitä katsetta yleisöön päin. Niin kuin tuossa viimeisessä biisissä rupesikin tapahtumaan, niin olisi ollut kiva saada kuulla vielä yksi biisi, missä olisi kaikki elementit ollut niin kuin aivan tipto. Mutta nälkä jäi, eli toivottavasti nähdään, jos ei muuta, niin ainakin ensi vuonna täällä. Joo, kiitos paljon. Kiitos. No niin, Timin ja kumppaneeni Jamit oli siellä siis sitten. Iloinen ja rento meininki teillä oli siinä ja nainen mies, kombinaatio erittäin hyvä. Tietysti taustabändin taitavan kanssa. Ja tosiaan niin ihan kivasti siinä myöskin sitten tuo kokonaisuus meni. Kiitoksia. Kiitos.
Kiitoksia minunkin puolestani. Tätä oli ilo kuunnella. Mun mielestä tässä oli hyvä fiilis ja hyvä meininki. Ensinnäkin, mä oon samaa mieltä tuosta Kristianin kanssa siitä, että toi oma biisi, mun mielestä ei olisi ollut hyvä, jos ei siellä olisi ollut tuota omaa biisiä tuolla lopussa. Muuten te olisitte vaan soittanut tosi hyvin. Mut se toi tähän niinku sen bändijutun tähän. Et Leijat ja Downtown toimii hienosti, se on selvä. Mut toi oma biisi, niin se teki tästä niinku loistavaa. Koska se osoitti sen, että teillä lähtee tommonen niinku juttu käyntiin. Musta siihen kannattais mun mielestä satsata tähän Timin biisiteko-meininkin, eiks joo? Kiitoksia tuhannesti, olipa hyvä bändi, kiitos. Joo. Nyt sanoisin vielä sillä tavalla, tietysti, että on mulla ihan sama juttu, että tykkään siitä, että teette niitä omia biisistä kannattaa tehdä. Mutta muistutan, että näiden vieraiden biisien soittaminen on äärimmäisen opettavaista. Ne näyttävät, miten biisejä on tehty, miten niitä on sovitettu, mitä niissä tapahtuu. Eli sitä ei kuitenkaan niin kuin tietenkään kannata unohtaa, koska ne antavat niin kuin paljon asioita. Sieltä mennään sinne eteenpäin. Ja sitten ne kivat vanhat biisit on aina toimivia noin. Teidän erityisjuttuna totesin se, että siellä on niinku sitä jäptiyttä siellä rumpu- ja basso-osastolla. Eli se niinku, että piti biisit kulkemassa ja se oli tärkeä juttu, sen päälle on niinku sitten hyvä rakentaa. Ja tässä sama juttu kanssa, että niinku sieltä lauluun saa ja sen yleisön ottamiseen saa ottaa pikkasen enemmän sitä rohkeutta ja kontaktia, jos siltä tuntuu. Ymmärrän kyllä, että ei sitä väkisin voi tehdä. Mutta haluan uskoa sillä tavalla, että kyllä teillä on siellä niin enempi sanotettavaa. Ja tulihan siellä tanssiaskeleita ja iloisia vilkutuksia. Siitä tulee kaikille niin hyvä mieli. Eli tällainen meininki, että on treenatkaa todella noita, myöskin niitä vieraita biisejä edelleen. Koittakaa hakea laulu vähän lisää voimaa ja heittäkää sitten näitä omia. Kiitos. Kiitos. Kiitos tosi paljon. Teillä sointuu laulu äänet hyvin yhteen. Ja sitä on miellyttävä kuunnella, kun te laulatte yhtä aikaa. Teidän kannattaa laulaa rohkeammin, koska se kuulostaa tosi hyvältä. Musta oli ihanaa, että nyt on laulaja, joka oikeesti niinku liikkuu laulaessa. Mutta sulla vähän jäi se tanssahtelu, sit kun sä rupeat laulaa, niin yritä, jos sä saat jatkettua sitä, että sä voisit hyvin liikkua samaan aikaan, kun sä laulat, koska sitä on tosi kiva katsoa. Se, mikä musta on ihanaa, on kerrankin nähdä hymyilevä rumpali, joka hymyilee, kun soittaa. Se, että välispiikeissä otatte yhteyttä niin kuin yleisöön ja niin kuin kontaktia, niin mahtavaa. Ja ylipäätään, että välispiikkejä on, se on hienoa. Jatkakaa samalla mallilla. Kiitos. Yes, kiitos. Kiitos Aloraati. Kiitos Timjami. Hyppä vielä tänne, antaa teille kunniakirjat. Tässä vaikka kunniatehtävä on jakaa. Saako vielä kysyä, että kuka ne kunniakirjat on allekirjoittanut? Mutta oliko mitään puhuttu? Kuka, joku ne allekirjoittanut? Kuka se on? Odota, kun tästä Irvin, onko arvauksia? Se on Paavo Arhinmäki. Paavon nimmari tulee kunniakirjan mukaan.